Terve! Olisi vähän lisää ilmoituksia. Ensimmäinen, huomenna tulee ehkä jonkunlainen pelivideo. Tai sitten jos ei tule, niin tulee joku toinen video. Mä rupean tekemään nyt aika usein videoita, ehkä joka päivä melkein. Ja joo. Toinen. Kun laitan uuden koneen, tähän mä sen Minecraftin ja sitten mä rupean Minecraftissa kuvaa. Sitten mä rupean pelaamaan MP3. No ei, Black 2. Jos sanotaan Amnesia ja Slenderia. Sitten kolmas. Ja kolmantena on se, että jos te pidätte minun videostani, kommentoikaa, tykätkää, kommentoikaa varsinkin että mitä tahatte, niinku että mitä mä tein YouTubeen, että millaisia videoita. Se on kivaa, tästä tulee ensimmäinen 20 video. 2 minuuttia on mennyt jo kohta aika hirun nopeasti. Nyt se meni. Mä vielä kaikki selitän tässä. Joo. Kommentoikaa, tykätkää, älkää lykätä. Joo, siinä se puhui. Jos pidätte videostani, niin tykätkää ja kommentoikaa. Jos ette, niin sitten ehkä painakaa ei tykkää nappia. Toivon, että tulee paljon tykkäjiä.